Uusi yritys, eli YouTube jostain syystä nyt ei suostunut tätä striimiä laittaa tulille, eli uusi yritys. Mä en tiedä, kun mä kerroin tuosta, minkä takia mulle tuli huomautus, niin sitten lakkasi tämä toimimasta, tämä YouTube. Että voi olla, että tämä on salaliittoteoriaa, mutta jotenkin tuntuu oudolta kyllä, että tämä muuten toimii muutenkin aika helvetin huonosti. No, ehkä se tästä. Katos, Jennika oli eka. Äsken yritin lähetystä ja mä kerroin tuossa, että sain huomautuksen YouTubesta ja piti poistaa video. Ja pitäisi osallistua koulutukseen, että ymmärtäisi millaista sisältöä, mutta en mä ehkä siihen lähde. Että 17 vuotta kuitenkin tehnyt, mutta mä en nyt sinänsä valita, koska sehän ei ollut mun oma videokaan, mutta vähän tuntuu kyllä, että sama video pyörii tuolla YouTubessa kuitenkin, niin se ei haittaa mitään, mutta se oli yhteisen normien vastainen video. Eli siinä semmoinen kuntosalin video, missä nainen puolusti itsensä kuntosalilla, niin YouTube ei tykännyt siitä videosta ja siitä tuli huomautus. Vaikka se sama video pyörii tuolla joka palvelussa, TikTokissa ja YouTubessa koko ajan, mutta siinä nyt oli sitten joku sitten, miksi mun videossa tuli tämmöinen. No, ei sillä nyt sinänsä merkitystä ole, mutta kyllä mä hieman hämmästelen tätä YouTuben robottien tekoälyn toimintaa. Mutta en toki valita. Eihän se mun video edes ollut ja siltä pohjalta niin nyt aivan sama, mutta mielenkiintoisia juttuja. Tämä ei varmaan tule. Mä sain tuolla TikTokissakin silloin varoituksen, kun mä tein semmoisen videon, semmoinen huumorivideo, missä niin heppu löi nyrkkeilysäkkiin ja se säkki lähti irti. Mä tein semmoisen niin kuin jaetun videon, missä mä saksien kanssa katkasin mukamassa sen ketjun siitä säkkiin, niin siitäkin tuli TikTokissa varoitus, että yhteisön normien vastainen, että kiusaaminen oli siinä videossa. Ja mä en kyllä oikein osaa ymmärtää, mitä siinä kiusattiin. Että morjesta vaan Kai Mikael. Et YouTube ja TikTok, niillä on niin omituiset nämä jutut, mistä ne välillä itse ei pysty kyllä etukäteen tietämään. Mulla oli myöskin se sammakot päällekkäin, oli 2 sammakkoa, niin sitä video ei millään saanut tänne YouTubeen ladattua. YouTube ei hyväksynyt sitä, että sammakot voi keväällä olla kaksikerroksisia, jopa useampi kerros on. Toki luonto-ohjelmissa tapahtuu sitä, mutta YouTube ei sitä sammakkojen ajelua niin sanotusti katso hyvällä. Eikö se ole mielenkiintoista? Voi vitsi. Joo, mä nyt oikeastaan suurin syy tässä oli tänään tämän live-laittoon, kun mä sain tosiaan tuon huomautuksen ja katsotaan, että toimiiko. Äskeinen liven aloitus ei onnistunut ainakaan. Se YouTube ei sitä antanut. Nyt se valitti, että yhteys on epävakaa ja vaikka mä katkaisin yhteyden otin uudestaan, niin se ei sitä parantanut. Eli se oli epäonnistunut lähetys. Ja jos miettii sitä, että onko se sitten foliohattu päässä, että nyt ne sitten tekee vähän kiusaa, kun oli tuommoinen juttu, en tiedä. No, aivan sama. Ei tämä oikeastaan niin elämää tärkeämpää tämä YouTube. Vaikka mä oon sitä aika paljon tehnytkin, niin ei tämä ole sillä tavalla kuitenkaan. Elämässä on muitakin tekemisiä. Toki tämä on kivaa välillä, mutta sitten se kivuus kyllä loppuu. Joo, katkes livet kyllä, eikä pystynyt laittaa uudestaan, eli YouTube blokkasi jotenkin, en tiedä. Se vaan ilmoitti, että yhteys on epävakaa ja sitä ei pystynyt korjaamaan. Ai taas pätkii. Ei uskalla puhua enää YouTubesta mitään. Voi jumalauta. Eipä sille nyt voi. Mä katsoin, tämä yhteys on kuitenkin yhteys on kuitenkin yli 250 näytti äsken nettiyhteys, että kyllä sen pitäisi riittää, mutta mä en tiedä, siirretään noita. Siirretään noita, jos se tästä jostain voi johtua. En tiedä. Nämä on elämää suurempia nämä internetit. No nyt varmaan toimii. Nyt mä siirsin tuosta muuta tavaraa.
Mikähän toi muuten on tuonne. Tuossa muuten, tosiaan, mä en muista sanoinko mä viimeksi, voi olla, että mä sanoin, mutta tässä iässähän sitä toistaa kaikki asiat moneen kertaan, niin puhuin noista Temun pikkuvaloista, niin ne on kyllä näppäriä nämä kulkuvalot, että ne on kyllä hyvinkin pitää niin kuin virtansa ja Nythän mulla on siis näitä tämmöisiä niin aurinkovalolla toimivia lamppuja. Nämä on kyllä hyvin käteviä ja se ei niin kuin päivällä lähde päälle, se lähtee illalla kun kävelee ohi, niin tossa on tommonen. Mä nyt on sitä ladannut tuossa ikkunan edessä, niin pitäisi siinä virta kyllä olla. Luulen näin, Sitten tuossa on semmoinen, että on sivuvalo, sitten on toi, no niin. Hyvin toimii, on kirkas valo kyllä. Joo, noihan siis mitä mulla on noita muutamia, on patterilla toimivia, no on se tietysti vähän on, mutta toki tuossa on semmoinen, mikä toimii tuosta, että USB-kaapelin lataa. Ja sekin on ihan ok, kyllä aika kauan se pitää virtaa. Mutta Temusta on taas katsottu uutta tilattavaa ja saa nähdä mikä päivä sitten tulee taas Temu-paketin purku. Onko Jokisamppa Temusta paljon tilannut? Niin morjes vaan Pasisti. Joo. Katsotaan nyt miten tämä kuuluu vielä, mä testaan. Mutta sitten jos tämä katkee, niin se ei sitten YouTube tänään halua meikäläisen live esille ja hyväksytään se siinä. Että täällä lukee taas tuo huomautus iso. Onneksi mä en nyt paljon nähnyt vaivaa tuon kansikuvan kanssa. Se on siinä positiivinen puoli. Katsotaan tuosta. Kuuluisiko? Kuuluuhan se. No niin. Toi kuuluu ja sitten mä heitän tuon toisen vielä pois, mikä tänne tuli varmaan. Joo, ton mä poistan. Noin. No niin, nythän tää on sitten niin kuin sen kuuluukin olla. Vai onko tää? Katsotaan vielä nuo asetukset tuosta. On nää joo, hyvä. Hyvä juttu. Morjes vaan, mites Pasistilla on talvi mennyt? Kohtahan se on mennyt meinaa, niin nyt ollaan jo pitkällä tammikuussa. Kovasti ne tuossa telkkarissa puhuu tuosta suomalaisesta sarjasta. Se oli kyllä kohtuullinen, mistä oli Laura Malmivaara ja sitten tämä Salmisen poika, mikäs Kristo Salmineksi on nimeltä esiintyi. Se oli kyllä ihan ok sarja. Ai sä oot käynyt hiihtämässä. Mä oon kyllä tainnut viimeksi hiihtää armeijassa. Siellä jotenkin sai tarpeekseen hiihtämisestä. Olen mä toki pentuna hiihtänyt, mutta mä kun tarkemmin mietin, niin taitaa olla kyllä viimeksi on hiihdetty armeija-aikaa. On siinä vähän vierehtänyt aikaa ja tuskin sitä enää pysyisi pystyssäkään, kun lähtisi ladun. Terve, mä oon Mode. Onko Mode käynyt hiihtelemässä? Tuossa tuli joku ohjelma telkkarissa just kun oli hyvä sää, niin Helsingin Paloheinä taisi olla paikka, missä oli porukka lähtenyt ladulle ja oikeasti siinä oli porukkaa enemmän kuin Mannerheimin tiellä. Että kyllä, mä en tiedä, onko se sitten enää nautinto. Eli mä epäilen kyllä, että kun on liikaa porukkaa ladulla, niin nautinto ei ole se. Mode ei ole kerännyt, sä oot omituinen hiihtelijä, hiljainen hiihtäjä.
Hetkinen, mikä se oli muuten tällä Urjalan suuruudella? Sillähän oli joku hiihtäjälaulu. Mikähän se nyt oli tämä? Urjalan taikayö, kuka se nyt laulaa tämä? Kyllä sen naama on mielessä, mutta nimi kestää hetken tulla. Ei ole pitkä aikaa tarvinnut sitäkään nimeä sanoa. Niin. Katsotaan mikä se nyt oli. Huuhaa Innanen, joo, niinhän se oli ehtinyt katsoa. Onneksi en ehtinyt katsoa. Huuhaa Innanen ja hiihtäjä. Onko sillä semmoinen kappale? Aavehiihtäjä on Martti Innasella, kyllä. Aave. Joo, kyllä mä muistin Pekka Vasala ennen kuin Googlesta katoin, että Hilkulla oli kyllä. Eli Huuhaa Innanen, joo, aavehiihtäjä. Niin muistin tämän oikein kyllä. Että tämmöinen, että olisiko tämä mode sitten aavehiihtäjä? Meikälle on kyllä semmoinen aavehiihtäjä, että mua ei kyllä ladulla näin. Ja kohta tulee Timelessin sanomaan, että hän kävi tänään vetää 10 kilometrin lenki jäällä. Sellainen jo aavehiihtäjä, kyllä. Voiko muuten nyt niin miettiä tämmöistä asiaa, niin voiko Ronaldo sanoa jopa hiihtäjäksi, kun hän on hiihtoladulla käynyt, että voiko kutsua hiihtäjäksi seuraavaan Suomen maajoukkueeseen mukaan? Eli eihän missään ole määrätty, että hiihtäjällä tarvii välttämättä sukset olla, mutta ehkä se on avuksi hiihtämisessä, mutta voitaisiinko me Ronaldo laskea hiihtäjien joukkoon? Joo, mun mielestä niin tuolla hiihtoladulla on se ongelma, kun siellä on näitä vapaa-hiihtelijöitä, niin silloin kun mä oon joskus hiihtänyt aikoinaan, siihen aikaan oli vain se latu ja sitten takaa tuleva huusi, että latua ja sitten se meni ohi. Ja se oli jotenkin selkeää, mutta nyt kun on vapaa hiihtoa, niin siellä on niin kuin pahat tilanteet tuolla laduilla. Mitäs mieltä olet, Pekka Vesala, nyt kun Trumpista on tullut presidentti, niin aika paljon tuntuu, että lehdistössä netissä tehdään pilkkaa tuosta Elon Muskista ja tuosta Trumpista. Mun mielestä vähän niin kuin kohtuuttoman paljon, koska Jokisampo YouTube-takkua, joo, se on tämmöistä. Eipä sinne mitään Jokisampo nyt voi tässä. Ei sille mitään ole tehtävistä. Mun mielestä niin kuin hieno ajatus, kun jos miettii, että nykypäivänä maapallolla kaikki varallisuus ja kaikki menee sotimiseen, niin eikö se olisi hienoa, jos ihmiskunta lähtisi taas yrittämään Marsiin, eli Marsiin niin sanotusti. Kun silloin 60-70-luvun vaihteessa, kun oli kuun valloitus, niin sitä kun oltaisiin jatkettu, niin ihmisillä olisi varmaan yhdyskunta olisi Marsissa, mutta musta tuntuu, että ihmiskunta on niin paljon käyttänyt rahaa tuohon sotimiseen.
Jokisaapala ilmoitti live päättymällä, laitoin uudestaan päälle, niin ei loppunutkaan. Joo, en tiedä. YouTube sekoilee nyt. Et mullakin toi huomautus tuli tonne ja se varmaan pysyy siellä niin kauan, että mä käyn koulutuksessa YouTube, niin en mä kyllä aio sinne lähteä. Eli netissä varmaan ne antaisi ohjeita siihen. Kyllähän tuossa tuli selväksi, että YouTubeen ei voi laittaa mitään semmoista materiaalia, mikä ei välttämättä... No jos se materiaali eroaa tavallisesta materiaalista niin paljon, mä epäilen, että siinä on se juttu. Kun mullahan ei ton tyylisiä videoita olekaan, mulla on lähinnä kaiken näköistä muuta, niin ratikkaa ja junaa. Sitten kun laittaa tuommoisen siitä materiaalista normaalista poikkeavan videon, niin YouTube on heti herkillä. Mä luulen näin, että siitä se johtuu. Ja YouTube ei niin laittanut poistanut oikein estoa, vaan se antoi siitä huomautuksen. Että ei antanut varoitusta sen takia, kun mulla ei ole sääntöjen rikkomisia, mutta huomautus kuitenkin, mutta se on sellainen vahva huomautus, että yleensähän YouTube on vaan pyytänyt tai poistanut ne, mutta en tiedä. Se menee herkemmäksi tämä YouTube. Mä en vaan ymmärrä sitten, että miten siellä YouTubessa voi olla kaiken näköistä juttua, mikä selkeästi on pahempaa kuin toi, mikä tuossa oli. En osaa sanoa. Ehkä se, kun meillä on oma video, voi sekin vaikuttaa, en tiedä. Mutta moniin muihin palveluihin, esimerkiksi Kik-palvelussa voi soittaa musiikkia ja ties mitä tapahtuu, niin ei mitään väliä ole. Niin, joo. Se voi olla, että Kikkikin loppuu sitten, kun alkaa tulee niitä oikeusjuttuja vähän enemmän, mä luulen näin. Se voi olla muuten näin, että YouTubessa on semmoinen, jos sä teet videoita, jos se video kovin paljon eroaa siitä aikaisemmasta sisällöstä, niin YouTube-robotit on paljon herkemmillä siinä tilanteessa. Tänään ei kyllä juoda iltakaljaa, että mä taidan, voi mä keitän teetä tuossa jonkun ajan päästä. Jotenkin käynyt silmiinkin tämä erityisen paljon tämä kone, en tiedä mistä johtuu. Pitäisikö mä laittaa öökat päähän? Mä taidan laittaa, jotenkin käynyt silmiinkin tämä kone. Tässä on resoluutiot varmaan ihan päin persettä. Noin. Juu, aiempi live lopetti toiminnan, ei voinut mitään. Se vaan ilmoitti, että yhteys ei ole kunnossa ja YouTubessa on korjaavansa sen, mutta sitten mä katkaisin yhteyden, otin uudestaan, niin eipä se korjaantunut. Se vaan oli niin kuin finaalissa. Mutta tämmöistä. Joo, kyllä tämä vähän pätki. Mä tein tuossa airfryerilla äsken, pistin perunoita ja niin tein niin sanotusti nuotioperunoita, tai miksi niitä nyt sanotaan. Eli joskus pentuna tuli tehty nuotioon heitettyä perunat, ja sitten kun nuotio oli sammunut, niin perunat oli kypsiä, niin airfryerilla vähän sama systeemi. Ja kyllä se nyt kohtuullisesti onnistui.
Mutta tuossakin on perunan laadulla niin paljon merkitystä. Toi oli vähän ehkä jauhonen peruna, niin se oli vähän jauhosta sisältökin. Itse kun on muuten likaiset rillit. Laitoin rillit, kun ei nähnyt oikein kunnolla, ja jos mä laitoin likaiset rillit, niin voi helvetti. Aina on pää vetäjän kädessä, sama mitä teki. Toivotaan nyt, että mä pääsisin viikonloppuna jo toisella koneella. Jokohan se olisi sen aika päästä toisella koneella tekemään. Se nyt, vaikka siinäkin on ollut omat murheensa, niin on se nyt ihan eri luokkaa kuin tämä läppäri. Tämä on siis tämä vanha läppäri. Vaikka tämä hyvät spektit oli aikoinaan, kun tämä hommattiin, niin tämä on vaan niin tuhnusta tämä käyttäminen, että ei se jaksa pyörittää näitä live. Varmaan päivittäminen auttaisi, mutta en mä tiedä. Tämä ei ole kyllä, voi aina silloin tällöin näitä tehdä. Mulla olisi tuossa nyt vähän ratikoiden kuvaamista taas edessä, että täytyisi sekin nyt tehdä. Tässä on niin paljon kaikennäköistä muuta ollut ja ilmatkaan ei ole suosinut. Ja olikohan se mopokaan siellä liiterin nurkalla. Niin, ei oikein tullut nyt tarpeeksi noita ratikkavideoita. Että mä silloin uhosin, kun ennen kuin alkoi tuo uusi linja tuossa, että mä teen 1000 uutta ratikkavideoa, mutta ennen mä oon nyt tehnyt varmaan, olisiko niitä 6 tai 7 tullut, että kyllä sinne muutama vielä on kuvaamatta, mutta kaikkea aikansa sitten. Tehdään kun kerit. Mutta niitä on tulossa. Varsinkin Seppo Hovimestari niitä odottaa suurella innolla. Mutta hei, nyt kysymys kaikille. Oletteko valmiina yhteen kysymykseen? Ilmoittakaa, jos olette valmiina kysymykseen. Mä kysyn yhden kysymyksen. Ja ei tullut kommentteja. Trump uhkailee Putinia. Ei tämä toimi taas, vai toimiko perkele? Joo, kyllä tämä on surkeasti toimi. Voi jumalauta. Juu, hanki uusimmat ominaisuuspäivitys, viimeiset ominaisuudet ja suojausparannukset. Joo, sen takia tämä ei toimi, kun se haluaisi, että mä päivittäisin sen. Mä otin nämä automaattipäivitykset pois, kun sekin oli yksi, mikä vaikeutti näitä toimimisia. Niin nyt sen takia toimin näin nihkeästi, että mä lähtisin päivittämään. No joo, ehkä sitten näin.
Ai joku yhtiö poistettu tuosta. One morning left. Sopimusrikkomusten takia. Jaa, no just. Alle 8 000 asukkaan kunnassa on City Market, mutta yli 42 000 asukkaan kaupungissa ei. Oho. Hausjärvellä ei ole ainuttakaan K-ruokakauppaa. Kemimaalla on taas City Market, joo. No en mä tiedä, onko mä hyvä jätkä tai huono jätkä. Tämmöinen runnari vaan. En mä sen kummemmin osaa siihen sanoa. Mutta joo, kyllä Kemimaalla City Market, no se on kyllä, tuntuu vähän oudolta. Turussa on kaikki kaupat. Niin on siellä City Marketti ja siellä on muuten useampikin City Marketti, joo. Eli Kupittaalla on City Marketti ja sitten on Länsikeskuksessa ja onkohan siellä muita sittareita. Mä en muista, onko siinä tori ympärillä City Marketti, en ole ihan varma kyllä. No toki sitten on Raisiossa, mutta sitten se ei Turkuun. Ja sitten Prisma on siellä Raviralalle, kun mennään. Ja Itäkeskuksessa on. Tai onko se Itäkeskus nimeltä? Siellä on Hesburgeri, ikävä kyllä. Mä en itse kyllä Hesburgeria pahemmin käytä. Mun mielestä McDonald's on parempi, jos nyt voi näin sanoa. Mutta. Kyllä mä joskus on Hesburgerin jotain syönyt, mutta mä en jotenkin vaan päässyt tuohon Hesburgerin tuotteisiin sisälle. En tiedä, jotenkin Mäkkärissä on paremmin. Mutta se on makuasia tietysti. Että ei kai se sen kummallisempaa. Onhan se kuitenkin kotimainen se Hesburgeri. Minkäs muuten ketjun se osti se Hesburgeri, kun se alkoi? Muistaako mikä 7TK2, muistaakseni sen, että minkä ketjun se osti oliko se Carrolsi vai minkähän se osti ei se oliko Carrolsi? Hesburger osti itselleen oikeudet Suomessa, kun aloitti tuon toiminnan. Olikohan se Carrolsi? Me täällä tykätään Burger Kingistä. Joo, on se isompi se hampurilainen ainakin, mutta. No mä oon käynyt Burger Kingissä silloin, kun siellä oli niitä hyviä tarjouksia, että halvalla sai mutta se on vähän, ei oikein osu kohdille niin hyvin toi Burger King. Ei sekään kyllä huonoa.
Mutta ne oli erittäin hyvät, kun mä tilasin tuosta Mäkkäristä ne nuketit, mitkä osa oli kananuketteja ja osa juustonuketteja. Se kombo oli aika hyvä. Siitä mä tykkäsin. Pitäisi joku kertaa tehdä uusi. Tee testi siihen Kangasalan ekaan McDonald'siin, mikä on siinä mikä lentolassako rakenteella. Onko siellä semmoinen rakenteella? Tuleeko se sinne jollekin Prisman lähelle vai mihin se tulee? Lentolas, joo, en ole tietoinen ollut tuosta. Mähän kävin muuten siinä aika lähellä siinä Piltemassa, tein videon siitä Piltemasta, mutta en ole käynyt tuolla pitkään aikaan, en ole käynyt tuolla Prisman suunnalla. Tai siitä pitkä matka tietä pitkin on muutama 100 metriä, onko sitäkään, mutta ei sinne suuntaan ei tullut ajettua. Niin. Pilteman taakse, niin. Joo, mähän tulin tuolta niin kuin Kaukajärven suunnasta ja ajoin siitä Piltemaan ja sitten takaisin, niin se olisi varmaan ollut sitten vähän eteenpäin. Öyä sanoi, että Carlsin Hese osti. Rossi on nykyisin yllättävän hyvä, isot ranskalaiset ja mama. Kyllähän Kangasala kaipaakin jotain tuommoisia. Siinä oli vähän matkan päässä oli se tai siis pizza-hampurilaispaikka. Siinä joskus kävi, mutta se lopetti toimintaansa. Niin rakenteella kevääksi varmaan saavat sen. Kangasalakin on vähän semmoinen, että se keskusta on siellä Pälkäneen suunnassa ja sitten se lentola on rakennettu kaikki palvelut, että se on aika mielenkiintoista sekin. Kyllä sieltä keskustasta, jos lähtee kaupoille kävelle, niin kyllä siitä matkaa tulee. Tuleeko peräti 5 kilometriä aika lähelle. Mutta siinä matkalla on tietysti KK-sali, missä voi käydä reenailemassa. Joo, mä joskus käynyt sinne Prismassa ja mikähän siinä vielä on, Hongkongissa ja joo, on siinä marketti, varsinkin toi Prismahan siinä on iso. Ja Hongkongi, se nyt ei niin iso ole, ja mitään muuta siinä on. On siinä kaiken näköistä, varsinkin Piltema tuli vielä sinne, ja Sittarihan sieltä puuttuu lentolasta. Lentola vaan iso hiekkamonttu, niin. Kangasalalla ei muuten taida olla City Marketti. Olisiko näin? Prisma ja S-kauppa on, mutta onko siellä? Ei taida kyllä Sittari olla. Joo, ei ole. Se on varmaan sen takia, kun tuossa on aika lähellä Tampereen puolella on City Marketti, niin se on varmaan sen takia miettinyt, mutta on siellä toki Prismakin, että Linnanmaalla on Prisma ja City Market. Tuleeko lentolaan City Marketti? En kyllä usko. En tiedä, mutta epäilen vahvasti. City Marketilla on oiva paikka laittaa sinne keskustaan City Marketti, niin se vetäisi porukkaa sinne keskustaan. Eli voihan se olla, että ne ajattelee niitä, jos ihmiset tulee sinne muutenkin ostoksille, niin tuossahan ei taida Kangasalalla ei taida asiakkaalle olla muuten parkkihalliikaan missään liikkeessä. Eli parkkihallitkin puuttuu Kangasalalta. Ylöjärvelle nyt tuli, onko se ensimmäinen, kun tuli Prismalle parkkihalli kaupan alle, mutta Kangasalalla ei taida kyllä olla. Se on hyvä vetonaula periaatteessa kaupoille, kun
jos on sähköautot ja sitten yleensä autot on jäässä talvella, ne tulee sinne lämmittelemään ja käy samalla ostoksilla. Mä oon katsonut tuossa muutaman videon, kun tuo YouTube ehdottelee välillä, niin siellä on noita sähköauto-ongelmia, niin kyllä ne on aikamoiset siis oikeasti. Kalliita vehkeitä ja sitten niiden latauksessa on kaiken näköistä probleemaa. Että onko se niin, että se sopii vain Helsinkiin ja isoihin kaupunkeihin se sähköauto, mutta ei se kyllä jatkuvaan käyttöön, niin kyllä aika työläs vehjä on. Ai sä asut asemalla ja olet töissä siinä Lentolan teollisuusalueella. Okei, mä kävin siinä asemalla muuten kuvailemassa junia tuossa kesällä jossain vaiheessa. No kesällä se oli joo. Eli noita Jyväskylään meneviä junia. Ja sain sen taajamajunakin videolle. Siinä juttelin yhden hepun kanssa, mikä oli sanoi olevansa junan kuljettaja entinen. En tiedä, oliko vai eikö, mutta näin hän sanoi. Niin kysyin siitä, että se asemahan on nykyisin yksityiskäytössä. Erittäin hyvin kysyi, tuleeko paljonkin autoiltua. No ei nyt kovin paljon. Kyllä mä jonkun verran aina teen jotain. Mullahan se ongelma tuossa ajamisessa, kun mä lähden jonnekin, niin mä en yleensä aja pääteitä. Mä ajan pikkuteitä ja kiertelen ja kaartelen. Sen takia noita ajovideokin tulee välillä, jos muistaa ottaa vaan mukaan ton kameran. Mutta kesällä mä nyt ajattelen, että tulee ehkä enemmän sitten. Mutta mulla on siis tuo GoPro viime kesänä, olisi voinut kuvaa vaikka kuinka paljon videoita, ne eipä tullut kuvattua. Nyt ensi kesänä mä otan tavoitteeksi, että sitten kuvataan hyvä kesäisiä videoita. No talvisetkin tietysti, talvi on talvi. Mutta mulla ei oikeastaan nyt niin pahasti rasittanut tämä talvi kuin aikaisemmin. Et mulla on niin paljon kaikkea puuhaa ollut, niin se ei ole rasittanut oikeastaan ollenkaan, ainakaan vielä. Yksi asia, mikä auttaa siinä, kun alkutalvessa, kun tuli ekat lumet, mä vedin jo sitten telemarkittua, kun mä kävelin, niin nykäisen malliin telemarkit. Mä pistin noin nastat mun kengän pohjiin, niin kyllä se on helpottanut liikkumista. Menovesi aika tyyristä nykyisin. No en mä tiedä, onhan se ollut kalliimpaakin. Mullahan siis toi auto vie vähän, että voi sanoa, että se vie kyllä niin vähän, ettei se ole mikään iso rasite. Mulla on siis oikeasti pieni ja halpa auto ja halvat vakuutukset, että se ei kyllä vie paljon bensaa. Mutta toki jos videoita tekee ja 1000 kattojaa, niin onhan se. Ai niin se ilmoitti tuon uniaikapuhelimen. Niin kyllähän siinä jonkun verran tulee kustannuksia, mutta ei nyt kovin paljon. Aika harvoin tulee tankattua kyllä. Et sanotaanko, jos mä sanon, että mä 2 kertaa kuussa, no en ihan sitäkään, kerran 1,5 kertaa kuussa käyn tankkaan, niin onko se paljon erittäin hyvin sanottu? Sanoisin, että ei se ole paljon. Eihän mulla ole Mersuhan ole enää pari vuoteen. Mä silloin aikoinaan myin sen Mersun, kun mulla on niin vähän ajoa, niin siitä ei viittynyt. Se kalliit oli vakuutukset ja verot ja vei paljon bensaa, niin mä ajattelin, että ei siinä ole mitään järkeä meikäläisen ajoilla. Niin. Erittäin hyvä, jos on esimerkiksi työmatka 50 kilsaa suuntaan, niin menee siihen äkkiä jo 200-300 pelkkiin bensoin. Mutta enhän mä ole töissä, kun mä oon eläkeläinen. Siis mä oon ollut eläkkeellä jo monta vuotta. Ei ole työmurheita. Sen takia tuo auton käyttö on niin vähäistä. Eli mähän ajelen aika paljon myöskin bussilla ja ratikalla, kun mä pääsen eläkeläishinnalla, eli vähän reilu euron maksaa ja saa tunnin päästellä menemään, niin se on mun mielestä edullista. Ne ei kannata autolla lähteä. Eli Joo, se on kyllä näin. Mutta välillä tuossa autolla mä oon ajanut kyllä hyviksi, kun olen kuvannut noita videoita ja käynyt jossain, kun ei julkisille ei pääse ihan joka paikkaan, silleen näppärästi. Välillä sitten joutuu jotain tavaraa roudaan, niin
Niin. Ai tarkoitit, että jos laskee nykyhintaa töissä käy, niin bensa kallista. Onhan se kallista Suomessa ja miksei maailmallakin. On se kallista, joo se on selkeä, kyllä. Mutta siinä on just se, kun meikäläinen ei oikein siihen voi ottaa kantaa. Mä ajan oikeasti aika vähän kyllä. Jos miettii, niin mitähän mä olisin ajanut 2 vuodessa. Niin jos mä sanoisin, että 15 000 kilometriä alle 2 vuodessa, että alle 7,5 per vuosi, niin on aika lähellä. Ei ehkä niinkään paljon. Eli aika vähästi. Sulla sähkö töissä käy. Okei. Eihän tuolla mun autolla ole ajettu kuin 138 000 kilometriä. Eli mun aikana siitä on tullut varmaan se, voiko olla niin, että siinä on tullut vain se 8 000 kilsaa. Voi olla näin muuten, että 4 000 vaan per vuosi. Se on muuten varmaan aika lähellä. Eli 4 000 kilsaa ehkä on tullut vuodessa jo. 8. Joo, mun mielestä siinä on, olisiko niinkään paljon. Mä mietin, että oliko siinä se, kun mä ostin sen 132 000 kilometriä. Ja nyt siinä on 138 000, että se olisi 6 000 kilometriä vaan. Sitä luokkaa, eli 3 tonnia vuodessa. Se voi pitää paikkansa kyllä. Eihän sitä kun kaupungissa asuu, niin ei se matkat ole niin lyhyitä, niin ei niitä kyllä kerro. Mä näkisin kyllä tuolta, katsotaan katkeeko lähetys, jos mä katson tuolta palvelusta. Niitä on katsastuksessa olla. Mä mennään silloin aikoinaan melkein heti sen katsastukseen, että mä sain viat tietää. Ja se on vähän ajettu auto, mutta on sitä hitsattu jo pari kertaa. Katsotaan, jos mä tällä pääsen katsomaan. Joo, siis mä ajan aika vähän, niin sen takia mä Mersusta luovoinkin. Vastaa lyhyen kysymyksen. No en vastaa. Katsotaan, täällä nämä katsastustiedot näkyy. Sä ajat 10 vuodessa ja pidät sitä vähänä. Niin, siis periaatteessa me hirveästi aja semmoista turhaa ajoa. Että tietysti jonkun mielestä katsoa myös mun kaikki ajot on turhia ajoja, mutta ei mulla ehkä silleen ole, että tietysti nyt sitten joku miettii, mä ajan niin vähän vuodessa, niin miksi mulla on auto ollenkaan, mutta johonkin asioihin sitä vaan tarvitsee. Eli niin kuin se on se juttu. Tiedättekö te mitä? Tämä on kerran, kun menet elämässä katsoa näitä, niin oma asiointipalvelu, ajoneuvopalvelut ei ole käytettävissä keskiviikkona 22.1. kello 20 alkaen, eli en mä pääse katsomaan. Oi vittu. Voi vittu. No, ei katsottu. Tämä on kuin joku karma, kun aina kun lähtee kattoon johonkin paljon, jos menee vaikka oma kantaan tai mihinkä vaan menee pankkiin tai hoidat nyt jonkun asian, niin siellä on joku palvelukatkos ja nyt oli trafissa. Eli eipä katsottu kilometriä. Se on kyllä outo juttu. Sen harvan kerran, kun päätät mennä katsoa, just sinä päivänä on päivitys tai palvelu pois käytöstä. Käykö teille kellekään muulle tätä samaa? Musta tuntuu, että mulle käy aina. Voi vitsi. No joo, jotain sitä luokkaa. Jos mä sanon, että autolla on ajettu noin, tai mä oon ajanut sillä joku 6 000 kilometriä, niin se voi pitää paikkansa, eli 3 000 per vuosi, niin aika lähellä.
Ai Nordeakaan ei toiminut tänään, kun olen saanut laskuja maksettu. No sekin vielä. Joo, se on kyllä tämmöistä. Teekö, että mua on potkittu päähän aina, en enää välitä. Työajot firman autolla. Joo. Mähän olin viimeksi semmoisessa hommassa, missä mun piti käydä hoitaa asioita kaupungilla omalla autolla niin sanotusti. Niin kyllä oli nihkeetä saada kilometrikorvaukset, että kyllä nuo isot toimijat, niin vaikka niin saa jonkun, joka niitä hommia tekee, mutta sitten oli kyllä nihkeet saada korvaus niistä kilometreistä. Et en kyllä tykännyt siitä, että kun lähdet tekemään jonkun homman, kukaan muu ei sitä tee, meet omalla autolla, haet tavaraa tai tuot ja sitten laitat sit kilometrit sinne niin palkanlaskentaan, että tämän verran tuli, niin sitten sitä ei olla halukkaita maksaa. Eli sekin on mennyt oudoksi kyllä. Aina joutuu niin pitää puolia joka paikassa työpaikallakin, että on se omituista. Ei ole kyllä hyvä juttu. Periaatteessa niillä on varmaan ajatuksena noissa firmoissa, että kaikki yrittää aina kusettaa, niin sen takia sitten semmoinen, joka ei kuseta, laittaa jotkut kilometrit, niin niitä ei hyväksytä varmuuden vuoksi. Sitten joutuu valittaa ja ruikuttaa ja todistelee ja sitten saat sen muutaman euron sieltä. Lain mukaan pakko maksaa vai jätettiinkin kotona maksaa? Ei, kyllä ne maksettiin, mutta kauhean niin kuin valitusrumpan jälkeen. Eli piti todistella ja näyttää ja esittää ja pyytää ja tuleeko ne nyt seuraavaan tiliin ja niin edespäin. Eli mun mielestä se oli kyllä outoa. Eli mielenkiintoista kyllä. Ei toki kaikki ollut, mutta jotkut oli semmoisia. Teekö se työelämä vaikeita, vaikka kaikki tubettajista ymmärrä, mutta onneksi sä ymmärrät. Joo, kyllähän mä oon nähnyt kaiken näköistä. Et se ei aina auta, että sä teet työs kunnolla ja hoidat tunnollisesti, niin joku toinen voi sitten rupes niin kuin tekemään haittaa sun hommiis ja en viiti tässä kertoa sen tarkemmin, mutta kyllä semmoinen mielenkiintoinen juttu, että homma toimi helvetin hyvin, niin sitten siihen puuttui henkilö, joka ei siitä tiennyt mitään, ja hän otti vastuun siitä, ja sen jälkeen homma ei toiminut enää ollenkaan, mutta ei se mitään vaikuttanut mihinkään. Ei se vaikuttanut käytännössä yhtään mitenkään. Hommat vaan viivästyi paljon, eikä ne toiminut kunnolla, mutta ei se käytännössä vaikuttanut mihinkään. Meidän yhteiskunta on vähän sillä tavalla nykyisin, että kaikki uudistukset ja kaikki kun tehdään, niin ainut mikä siinä on pointti, että pitää saada säästettyä rahaa, niin eihän se voi toimia. Eli ja joskus, jos on hyvin toimiva palvelu, kaikki toimii hyvin, niin sitten päätetään vähän uudistaa ja halvemmalla tehdä, ja sitten ne ei enää toimikaan, mutta ei silläkään ole mitään merkitystä, toimii huonommin vaan. Mutta kyllähän Suomessa aika hyvin nämä nettiyhteydet toimii, siis se on aika hyvin toimivaa kyllä, ja jotkut asiat toimii hyvin kyllä, mutta aika paljon on semmoisia, mitkä ei sitten toimi hyvin. Trump uhkailee Putinia. Miten se uhkailee? Venäjälle lisäpakotteita. No eikö nuo pakotteet pitänyt olla semmoisia jo, että ei pysty Venäjä enää suurin piirtein tekemään mitään?
Kato, suistelijalla oli hyvä penkki, 6 kertaa 140. Ensi viikolla voisi kokeilla vaikka 161. No se on aika lähellä kyllä tuolla, jos 6 menee 140, niin sehän on lähellä jo sitten. Koita huistelija satsaa myöskin Premier Fantasy liigaa. Sä oot vähän päänyt tippumaan siellä kärjestä vähän alaspäin. Että penkki kulkee, mutta Premier Fantasy ei. Onko se keskenään symbioosissa, eli toinen aina menee huonosti? Netflixin ennennäkemätön hinnan nosto. Eli tuo Netflix ei toiminut silloin, kun tuli se Tysonin matsi ja niin nyt se nousee. Eipä tarvi Netflixin, se on aivan sama. Mikä nyt ei olisi noussut? Mun olisi kyllä jäätelöä pakastimessa. Uskaltaisikohan sitä illalla syödä jäätelöä? Mitä Elon Muskin silmissä tapahtuu? Video levi. Muskin sanotaan käyttäytyvän kuin robotti. Nyt ne varmaan epäilee, että Elon Musk on robotti. Joo, loppuun asti uistelija. Sama. Iltaa vaan kanava. Hyvää iltaa kanava. Joo, ne epäilee nyt Elon Musk on robotti. Monta rikkausta. Oi. Tuossa eilen niin söin hernesoppaa. Se oli tätä Coop hernesoppaa. Tiedättekö tämän? No tiedättehän tämän Coop-tuotemerkin hernesoppaa. Ja mä söin sitä puoli purkkiä sitä hernesoppaa, niin joku tunti sen jälkeen niin mun rupesi sattua ylämaha niin saatanasti. Ja mä ajattelin, että tuliko nyt sydänkohtaus vähintään. Ja älyttömän närästyksen aiheutti toi Coopin hernesoppa. En tiedä, mitä herneitä mahtoi olla siellä vai mitä lie ollut, mutta eipä tarvitse toista kertaa syödä Coopin hernesoppa. Ei siellä ainakaan
mitään niin kovakuoria siinä näkynyt, mutta oli kyllä outo kokemus. Arvosana hernekeitosta 1/10. No otetaan nyt ensin, että se oli niin kuivaa. Eli se oli niin semmoista ihan kuivaa sisältä. Joskus kyllä on noissa jalostajahernesopissa sama, mutta kuivaa sisältä. Jonkun verran lihaa siinä näkyy olevan. Ja maku nyt oli kiikun kaakun hernesopan makunen. Mutta jälkijuttu oli semmoinen, että se pudottaa kyllä 2/10. Olisiko onko se liian julma arvosana? Mutta sanotaan nyt 2/10. En voi suositella ainakaan. Mutta ei se ihan ykköstäkään saa, koska kyllä se maullisesti oli ihan kohtuu. Nyt rupesi närästää, kun mä ajattelenkin sitä. Katos 10 euroa. Kiitos Miksuli. Olen hyvin otettuna tästä 10 eurosta. Mutta hernesoppa ei ollut hyvää. Mä en noita Coopin tuotteisiin oikein kyllä perehtynyt. Pystyykö tuosta tykkäämään tuosta? Ei pysty, se vaan näyttää tykkää. Noin. Tuosta pystyy tekemään noin. Mutta outo kokemus oli, kyllä joo. Nyt kun ajattelenkin sitä, niin meinaan rupeaa närästää, että kyllä siinä jotain nyt oli pielessä. Mulla on vielä tuossa purkissa jääkaapissa, sitä en heittänyt vielä pois, mun piti se heittää pois, mutta se on nyt jäänyt. Niin mä voin lähettää jollekin, jos joku haluaa hernesoppaa. No ehkä en lähetä. Joo, mitähän kivaa sitä katsoisi tänään illalla. Pitäisikö jotain sarjaa katsoa? Olikohan mulla Yle Areenassa joku keskeneräinen? Mä laitan muuten sitä teetä nyt. Tässä on hyvä aika. 9:30 tee. Pieni hetki. Mä katson mitä teetä mulla on. Eli Anna sitten Mitään niin hieno laite, että kun se käyttää. Voi vittu, tosta piti painaa. Sitten päälle. Ja sitten mun täytyy sitä tehdä. Cheironi extra teitä. Extra teitä. Sitten vähän huunoja tehdään.
Mä en tiedä. Tääkin on muuten hunaja, extra hunaja. Ei ole extra. Ei tästä. En mä oikein tarvitse mitään ylimääräistä. Tuosta tollanen. No. No. Ai. Noin tee on. Okay. Joo, mä tuossa mietin just, että kun nyt on jo tammikuu näin pitkällä, niin ei meillä ole kyllä pitkä matka enää kesään. Että tämä tammikuuhan se on yleensä semmoinen hankali. No oikeastaan tämä marras-joulukuu. Tämä marraskuu on hankala. Joulukuu ehkä piristää kuin joulut ja sitten tulee uusi. Mutta tammikuu on semmoinen pitkäveteinen kuukausi. Helmikuussahan sitten alkaa jo vähän kevät. Vaikka se talve toki onkin noin niin käytännössä, mutta. Ja helmikuu on vielä aika lyhyt kuukausi yleensä. Joskus toki siinä on 29 päivää. Niin, mun piti kysyä se kysymys, kanava, ootko sä kärppänä? Niin mä kysyn teiltä nyt tämän kysymyksen. Eli kuinka monessa kaupungissa Suomessa metro kulkee? Eli Suomesta on kysymys ja kuinka monessa kaupungissa Suomessa kulkee metro? Tämmöinen kysymys. Ja tietysti voi nimeä ne kaupungit, jos haluaa. Kanava, sä oot Helsinki vain. Vastauksenne, arvoisa kanava, on väärin. Mukava kuulla, että väärin, koska mestat on mukavia laitteita.
Aika huonosti tulee. Kato, Eväkylä tiesi, mutta Vantaan lentoasemalla ei ole metroa kyllä. Se on tunnelissa kulkeva juna, mutta eli väärä paikka sulla oli toi. Vantaallahan siis on metro, mutta se ei ole lentoasema. Sitä ei lasketa metroksi, jos juna on tunnelissa, vaan se on paikallisjuna, mutta Vantaalla on kyllä metro, mutta se ei ole lentoasemalla. Eva oli siinä mielessä kyllä oikeassa. 3 kaupungissa on metro, tai siis kulkee metro 3 kaupungissa Suomessa, mutta Vantaan lentoasema ei ollut oikea vastaus, mutta Vantaa oli kyllä oikein. Tämähän onkin hankala kysymys, hei. Jos olisit hyvä vastannut vain Helsinki, Espoo, Vantaa, niin vastaus olisi ollut oikein, mutta lisäsit tuon lentoaseman, niin siitä meni sitten virheelliseksi vastaus. Kanava nyt kärppänä. Missä Vantaalla on metro? Missä kulkee metro Vantaalla? Kanava, et tiedä Vantaalta yhtään kaupunginosan nimeä. Ei sun tarvitse tietääkään, vihjeen annetaanko näin. Kysymyshän kuului, että missä 3 Suomen kaupungissa kulkee metro. Ei ollut asemista mitään puhetta. Sen verran vihjeen. Älä nyt poista viestejä, hyvä ihminen. Tuossa nauratti, kun joku oli laittanut videon tuossa, niin Trumpi haluaa, että Meksikonlahti muutetaan Amerikan lahdeksi, mutta Suomesta löytyy jo Amerikan lahti Hartolasta. Hartolassa on Amerikan lahti. Eli Suomi on taas ollut niin kuin etunenässä tässäkin hommassa. Mutta mä sanon tuon metrohommaan, kun se oli selkeästi hankala. Eli toisin sanoen itään kun menee toi metro, ja onko se nyt Mellunmäki viimeinen Helsingin metroasema, niin sen jälkeen metro jatkaa matkaa Vantaan puolelle, missä käy kääntymässä.
ei se pysähdy minnekään asemalle siellä, se käy Vantaan puolella kääntymässä, eli metro siis kulkee Vantaalla ja sitten Helsingissä ja Espoossa. Eli sen pätkän, kun se menee siitä, onko se Mellunmäki se viimeinen pysäkki, niin siitä se jatkaa vielä eteenpäin ja käy Vantaan puolella kääntymässä. Tai siis ajaa sinne ja tulee toistepäin takaisin. Se menee Vantaan puolelle. Taas kyllä paha kysymys. Haluatko miljonääreksi ohjelmassa? Olisi taulussa miljoona ja kysyttäisiin. Voi hitto sentään. Pelaa tässä sakkiin sano. Hetken, tämän voisi ottaa sitä pois. Syötti kuningattareensa. Kiitos. Hyvin paljon kiitosta. No. Jumala tekee mun hevosta ovesta. Hyvin. Kyllä tämä oli ihan hyvä. Shakki ja Matti. No niin. Se oli siinä.
Joo. Se oli semmoinen tietokisa se. Mutta ei tänään nyt tästä ole muillakaan olevaa oikein asiaa. Mä nyt istuskelen jonkun verran vielä tässä. Niin. Sitten mä lähdin miettimään, että pitäisikö illalla katsoa vielä joku sarja. Se Susi-sarjaa tuli katsottua, se oli ihan kohtuullinen. Ja sitten tämä Malmivaara, sen mä katsoin, kerskakulutin ne heti. Ja sitten on se, missä ne kiipee sinne vuorelle, mikähän se nyt ohjelma. Mä kerran jaksoin vähän aikaa katsoa, se oli mun mielestä huono tekemällä tehty juttu. Mutta toki eihän se minun katsomisesta toki, jos joku tykkää, niin tykkää. Mä en ole kuunnellut muuten noita UM-kappaleita muita kuin tuo Erika Wigman, ja mun mielestä ei kuunnella, että se on selkeä semmoinen kappale, mikä siihen voi menestyä. En mä usko, että noista muista nousee yhtään mitään varteen otettavaa. Onko teidän mielestä siellä joku varteen otettavampi? Tämä on kyllä ihmeellinen satti tänään. 17 paikalla ja 13 yläpeukkuu ja sitten juuri kukaan ei kirjoita. No miksi oli pisti 10 kuitenkin, että se vastaa kyllä monta kirjoitusta tuo 10 tuossa. Eli aika mielenkiintoista tämä on. Ilmeisesti jossain muualla on joku lähetys, mitä te seuraatte kiinteämmin, eikä siinä mitään, se on ihan ok. Jotenkin jäi kaivaa, että olisi tuo liian helppo tuo vastus tässä, niin katsotaan vielä uudestaan. Tehdään nyt vähän eri tavalla. Itse kun se muiskahti kädestä, niin no voi. Jäi hieman liian lyhyeksi toi. Kauan se pystyy pakoilemaan. Ei enää. Miksi olet poistanut kaikki räppiötubettajat ei kiinnosta? Joo, mulla on sama. Mä en ole enää katsonut niitä aikoihin. Ei mua kyllä kiinnosta tippaakaan. Että se formaatti on tullut tiensä päähän meikäläiselläkin aika tarkkaan. Kaikkea aikansa, eikö vaan? Näin se menee.
No niin, peli on pelattu. Tämä teki niin monta virhettä tuossa peräjälkeen. Ovela siirto. Ehkä. Melkein mössi. Panas tuonne piiloon. Runnoiden nykyaikaiset selkäät ja näkee sähkönopeasti. Sakin pelaa. Mä tässä ohimennen pelaan muutaman pelin. Tää on semmoista niinku, mitä tää nyt on? Vittu se tulee tuohon, jos mä tuohon tuon. Mun täytyy tehdä se näin. No niin, yhden siirron päässä. Voi vittu, se söi multa. Voi saatana sitten. Mokasin. Levelin liian aikaisin. No otetaan tuosta kuningatar. Lauta, mitä virheitä nyt tulee. Varma voitto, niin typeriä virheitä. Tapaa se 4, ehkä 10 kertaa 2 viikkoon. Timpsat juu aina niitä samoja vanhoja. Niin, se on. Nyt alkaa vetelee viimeisin se tää kohta, tää niin. Pakoilija. Jumalauta, jos mä pääsen mistään sakkoon, eikä se pääse mihinkään liikkuu. Nyt on lähellä patti, voi jumalauta. Miten mä nyt päästetään se tonne takaisin? Tosta ei muuten tule hyvä. Nyt se itse pelasi sitten, se kyllä melkein pussi. No. Voi vittu, se otti tasapelin.
luiskahti nappula kädestä. Joo, ei tule mitään. Eka meni ihan ok, mutta toisessa nyt töppäsi. Kun ei tiedetä eikä osata. Pääsi tasapeliin, vaikka mä olin ylivoimaisesti tossa. No joo. Mä en muista mikä toi nelosjuttu. Oliko se, missä ne oli siellä junan katolla meni, oliko se? Voipi olla jo. Mutta mä en tiedä, tehdäänkö tuommoisia toimintaelokuvia enää niin paljon, että ne on vähän, se on siitä määrätty aikaa, sekin oli. 4 on ne kiinalaiset, okei. Joko olette käynyt katsomassa Dingo-elokuvan? Mun on pitänyt mennä se katsomaan, mutta mä en nyt saanut sitäkään aikaiseksi tässä. Eli Dingo-elokuvahan se olisi semmoinen. Mä en tiedä oikeastaan, niin miksi mä sen katsosin, että se on vähän niin semmoinenkin juttu. Toki se mä muistan, että Dingo oli ja suosittu ja muuta, mutta mä en tiedä, nämä tämmöiset elämänkerta-elokuvat ei ole kyllä kovin kummosia. No ehkä toi Hurrikaani Remu-elokuvassa oli kohtuullinen, mutta mun mielestä Nykänen elokuva oli aika huono ja sitten tai en mä tiedä, oliko Nykänen elokuva huono, se oli semmoinen nykäsmäinen elokuva, mutta ei se nyt kovin hyväkään ollut. Sitten Paddingi, se ei ollut hyvä ollenkaan. Ja sitten Kikka-elokuva oli mun mielestä aika surkea. Eli tässä on monta tämmöistä elokuvaa ollut, jotka ei oikein mun mielestä ollut kovinkaan hyviä. Mä en tiedä, pitäisikö niitä olla lähempänä sitä oikeaa elämää, mutta sitten ne olisi ehkä tylsiä. Mutta Irvin elokuvahan nyt oli kohtuullinen, vai oliko se, en mä ole varma. Timpuset parempi sen Nykäsen vanha dokumentti 91 vuodelta. Niin, ja jos Nykästä haluaa katsoa, niin pistää YouTubessa Matti Nykänen, niin sieltä saa parempaa viihdettä, kyllä ne näin on. Olen samaa mieltä kyllä, että joo, mä en oikein tiedä, antaako nuo elokuvat oikeutta itse artistille tai esiintyjälle tai urheilijalle. Mutta kyllä mä mietin, jos jostain Teemu Selänteestäkin tehdään elokuva, niin en pystykö hämmästelemään. Eihän se ole tehnyt mitään muuta kuin istunut jäähyaitiossa, vaan vaihtoaitiossa ja kentällä ollut. Niin en mä tiedä, onko sen elämässä paljon, niin kuin, saadaanko siitä mitään elokuvan aihetta. Kun monissa elokuvissa näissä, kun me katsotaan, niitä on pakko joku rakkaussuhde saada niihinkin elokuviin, niin se pilaa ne elokuvat täysin. Eli se on yksi, mikä on huono puoli. Mutta katsojakunta on, niin ei kai se siitä ole kiinni. Eihän niitä minulle tehdä, että sen ymmärrän hyvin. 16 henkeä paikalla ja 15 yläpeukkuu. Tämä on kyllä mielenkiintoinen. 15 on nyt. Toki tässä on varmaan käynyt joku paikalla. Spedestä ja Juisestakin elokuvat, ne on huonoja. Joo, se Spede-elokuva oli kyllä aivan soopaa. Nyt 16, 7. 16 paikalla ja 17 yläpeukkuu, joo. Timelessi varmaan siellä päijyy jossain sormipunaisena. Joo, Juise-elokuva oli kyllä huono. Ja toi Spede-elokuva. Se on, vaikka siis kyllä se näyttelijä hyvin osasi niin kuin rooliin muokkautua, sama kuin Kikka-elokuvassa, mutta kun se tarina ei ole oikein semmoinen, mitä itse on seurannut siitä Spede-showsta alkaen. Oli 17. $17 peukkuu, joo, niin, 17 peukku, kyllä. Niin. Mutta toisaalta
Nykypäivänä on tämä elokuvan tekeminen semmoista, että ensin mietitään, että tehdäänpä tämmöinen elokuva ja juoni keksitään jälkikäteen. Eli entisaikaanhan elokuvat perustu siihen, että oli joku kirja, joko tarina, mistä tehtiin elokuva. Ja sehän toimi hyvin. Mutta nyt kun menee päinvastoin, eli keksitään, että tehdäänpä nyt tästä elokuva ja käsikirjoitus tehdään jälkikäteen, niin eihän se voi toimia. Eli sen niin kuin ajatuksena niin kuin tietää, Dingo-elokuvassa on varmaan ihan sama juttu. Eli siinä on ajateltu, että tehdäänpä Dingo-elokuva ja sitten kysytään, että kuka lähtisi käsikirjoittaa Dingo-elokuvaa, niin ei se kyllä toimi. Eli mennään väärässä järjestyksessä. Monet kauhuleffathan perustuu esimerkiksi Stephen Kingin kirjoihin. Niin se tekee niistä kauhuelokista vahvoja. Mutta monet nykypäivänkin kauhuleffat tehdään, että keksitään, että tehdään joku aihe, mistä tehdään elokuvaa, ja sitten joku rupeaa siihen kirjoittamaan sitä, niin ei se kyllä toimi. Se on tuhoon tuomittu. Pekka kysyi, mitä mieltä on elokuvasta Keisarikunta. Mä en ole sitä kattonut. Mutta tuon mä katsoin viimeksi tuon Sisu-elokuvan ja musta se oli kyllä huono. Eli se sai vähän liian monta osumaa ja muuta se ukko siinä ja hirtettiinkin välissä ja aina se vaan paino menoon, niin kyllä joku raja pitäisi olla, jos ei ole kyse niin kuin skifi yliluonnollisesta elokuvasta, niin joku raja se pitäisi olla siinäkin. Se meni ihan överiksi se Sisu-elokuva. Eli se oli yksinkertaisesti vaan huono. Resursseja olisi ollut siinäkin, mutta pieni hetki, mä täytyy ottaa tuo 11 pois. Aikio Kotkan historiasta sen aikaisesta muusikoista. Meinaatko sä se, että siellä on joku muukin muusikko ollut kuin Juha Vaini? Onko siellä muitakin ollut? Ai niin, Veikko Lavi taisi olla, ja oliko se Kotkasta? En mä oikein tiedä siitä, jos miettii ihan niin kuin noita sarjojakin. Eli kun tulee joku sarja, mitä mä rupean kattoon. No okei, ensimmäinen osa on hyvä tai kohtuullinen. Mitä tapahtuu? Mä katson kaikki osat putkeen, eli pitäisi sitten pystyä katsoa silleen, että katsoisi vasta viikon kuluttua seuraavaa. Että se on ongelma. Mä kerskakulutan, jos tulee joku hyväkin sarja. Onko teistä kukaan muu sortunut siihen, että kun tulee joku sarja, mikä on kohtuullinen, niin sanotusti kerskakulutatte ne saman tien. Ja sitten mietitte, perkele, kun ei telkkarista tule mitään. Mulle ainakin käy. Kuprisi oli Timpurin mielestä monta hyvää leffaa. Niin, oliko se Kellopeli Appelsiinit on Kuprisi elokuva? Oliko se jotain muitakin? Oliko sen Kuprisi elokuva toi Kellopeli Appelsiini? Se oli aikoinaan kohuelokuva. Ja en sitten tiedä, oliko se hyvä vai huono. Niin sä sanoit, että erittäin hyvin sanottu, että joo, kyllä jotain hyvää sarjaa katselee monta jaksoa putkeen. Joo, kerska kuluttaa ja sitten sanoo, että vitsi kun ei telkkarista tule mitään. Mutta se on omalla tavalla, jos sarja koukuttaa, niin sitten miettii, että mitähän tuossa tapahtuu. Ja sitten katon seuraavan jakson ja äkkiä se menee siinä.
Yleensähän sarjat on sen tunnin pituisia suurin piirtein, niin näin siinä käy. Mulle käy aika useasti, tai mä useasti, koska harvoin tulee semmoista sarjaa, mitä tulee katsottua yhtä menoa. Yleensä niin kuin riittää sitten, no tosi TV:ksi riittää yleensä yksi osa niin kuin tässä. Mä en muista mikä tämän nimi nyt, tämä uusi sarja, mistä menee siihen vuorelle. Ja oliko se Jesper Pääkkönen pääosassa, tai siis juontajana, selostajana, mikä nyt liekin. Niin mä en jaksanut katsoa sitä ekaakaan osaa, että se oli vaan niin tylsää ja huonosti toteutettu. Viikonloppuun mä käyn kyllä kuvailemassa ratikoita, mä melkein jo päätin sen. Ja Tampereella on mielenkiintoisia ongelmia, kun mietitte, että kun ratikkaa rakennettiin Tampereen Lentävänniemeen, niin porukka sanoi, että ei mitään järkeä, tyhjänä ajelevat ratikat sinne. Ja nyt on käynyt niin, että ne ratikat on ollut niin täynnä, että ei ole kaikki mahtunut kyytiinkään. Eli siinä on kyllä nämä niin sanotusti negatiiviset puhujat ollut kyllä hyvin väärässä. Että se on todella suosittu ollut tuo Lentävänniemen pätkä, että porukka on siirtynyt ratikkaan ja yhteyspussit toimii siitä aika hyvin. Niin yllätti jopa tuon Nyssen että kuinka suosittu ratikas tulikin yhtäkkiä tuonne Lentävänniemeen. Eli en tiedä, pitääkö niiden rupea ajaa usein, no joo, pitemmillä ratikoilla. Niin loppuu ratikat kyllä kesken hyvin nopeasti. En mä usko, että siellä Kajanissakaan ihan viikossa niitä tehdään uusia ratikoita. Että varmaan siinä on pitkä tilausjono. Ja sitten kun Vantaa tai Helsinki ja Vantaakin rupesi, tai no vaan Helsinki otti lisää ratikkalinjoja, vai mikä se on se Raidejokeri, vai mikä tämä nyt oli. Niin. No en tiedä kyllä tuleeko se samasta paikasta todennäköisesti. Mutta joo, siinä oli arviot kyllä negatiivisesti, jotka arvioivat sen negatiivisesti niin aika väärässä. Eli kävikin päinvastoin. Erittäin suosittu on ollut tuo Lentävänniemen ratikkalinja. No tietysti siinä suosio vaikuttaa sekin, että siellä on bussilinjoja vähennetty ja muuta, että ihmiset menisivät ratikkaan, mutta on siinä ollut semmoista niin kuin mielenkiintoa myöskin tätä kulkuvälinettä kohti. Mä olin silloin siellä ratikkajuhlassa, kuvasin sitä ja kyllä sitä porukkaa oli sielläkin ihan hitokseen. Niin kuin. Mä mietin siellä päätepysäkille, että onko täällä Lentävänniemessä oikeasti näin paljon asukkaita, mutta ilmeisesti siellä on aika paljon ympäristössä. Onhan se kätevä. Mutta se vetää kyllä aika lujaa siinä Näsin saaressa ja siinä sillalla. Et saa nähdä, milloin eka ratikka putoo kiskoalta. Mun mielestä se ajaa liian lujaa siellä. Tuntuu ainakin kyydissä. Hohto oli ja loistava. Joo, kyllä hohto oli. Hohdossa oli hohtoa kyllä. Siinä oli monta hyvää piirrettä. Varsinkin se kylpyammekohtaus oli aika hurja kyllä. Jack Nicholson on käynyt kyllä tuuriin, että se on päässyt muutamia hyviä elokuvia. Hohto oli tietysti yksi ja sitten yksi lensi yli Käenpesä, mikä oli myös aika mielenkiintoinen elokuva. Ja on niitä paljon muita. Olikohan se Nicholson myöskin Noidat-elokuvassa, taisi olla. Eli päässyt aika hyvin leffoihin. Niin kuin, sekin on joka elokuvassa samanlainen. Se on vähän sama kuin tämä polttouhreista Anthony Hopkins, niin sekin on joka elokuvassa vissiin oma itsensä, vaan ei tarvitse näytellä. Niin Jack Nicholson on vähän sama juttu, että se vaan on oma itsensä, niin sopii aika moneen elokuvaan. Suomessakin oli ennen tämmöisiä näyttelijöitä, jotka sopi rooliin, eli periaatteessa ennen kuin roolitettu oli jo, niin niillä oli jo rooli.
Timpuriset osaa kyllä hyvin näytellä hullua. Mutta onko se Timpuri varma, että se näyttelee? Sitä ei voi tietää. Ai Nikos oli jokerinakin, okei. Pekka Vesa sanoi, että Tauno Palo oli oma itsensä joka roolissa. Niin, eikö hänenkään tarvinnut näytellä ollenkaan? Mutta Åke Lindman joutui jo näyttelemään. Sillä oli myöskin toisenlaisia rooleja. Se näytteli alkoholistia ja ties mitä. Eli se joutui näyttelemään. Tauno Palo taisi kyllä selvitä sillä samalla roolilla, mutta täytyy oikein miettiä, että oliko sillä mitään muita rooleja. Hyvä sanoa, että Yleltä Areenasta tulee katsoa, että jotkut sarjat putkeen, jos jaksoja tai esimerkiksi 6. Joo, näin se on. Sama juttu joo, että jos niitä joku 6 tulee, niin 6 tuntia, varsinkin lauantaina, jos ei tule jalkapalloa, niin helposti lähtee käsistä toi sarjan katto. Onneksi jalkapallo pelastaa kyllä. Katsotaan muuten. Tämä menisi, mulla ei mennyt. Ei mennyt tuokaan. Näin mulla oli väärä. Noin. Muistaa vaan, että lopetan tämän Viaplayn tässä. Niin. Peruuta. Ei mikään yllä mainituista. Muu syy. Oletko katsonut jo kaiken? No olen ihan riittävästi. Tiesitkö, että on muita paketteja? Vahvista perotus. Aika monta likkausta. Valmista tuli tilauksessa jo peruttu ja pannaan vielä alapeukku nyt pitkästä aikaa tähän. Joo, tuli sekin tässä samalla peruttua. 18 katsoja, 18 yläpeukku. Joo, merkillistä, mutta tietysti tuossa on käynyt varmaan moni katsomassa ja pistänyt vaan peukkuja ja mennyt muihin hommiin. Viikillä tuossa 3 ja varanumero 1075. Hyvä. Mä en ole itse pelannut, niin ei ole Sä sait heti, miksi oli takas, kun sä pistit 10 € donateen, niin Viikilotosta pamahti heti rahat takaisin. Se tuli vähän korkoakin. En ole kokeillut tuota Prime. Jotenkin tuntuu nimikin jo huonolta, en tiedä. Siis toi Viaplay mua harmittaa, kun Tysonin matsista maksoin ja sitä ei oikeastaan näkynyt ollenkaan, paitsi jälkikäteen. Niin nyt tämä ilmoitti, että Viaplay on peruttu. Näin on. Joo. Jos tässä on virtaa, tämä on täynnä. Entinen Amazon. Joo, en ole sieltä kyllä kattonut. Myöskin tuo YouTube yrittää ehdottaa jotain maksullisia elokuvia, mutta en ole kyllä yhtään paljon ottanut, enkä ota. En mä oikein tiedä.
jotenkin tuntuu, että mä oon niin nähnyt kaikki elokuvat. Että ei oikein tule mitään semmoista, joka oikein sykähdyttäisi. Enkä usko, että Dingo-elokuvakaan tekee sitä. Siellä oli myöskin joku kauhuelokuva, joku uusi, mutta en mä tiedä, sykähdyttääkö se. Enkä mä tiedä, tarviiko sen sykähdyttää. Välillä se on ihan viihteellistä olla vaan ja möllötellä ja katsoa jotain. Mutta katsopa, kello on jo 18:10. Mä taidan nyt lopetella tässä. Tämä oli vähän tämmöinen testi, että toimiiko tämä YouTube, kun tuli huomautus, niin näkyy toimiva. Vähän heikosti kyllä, mutta katsotaan, jos seuraava lähetys tulisi sitten toisella koneella vihdoin ja viimein, niin vähän laatu paranee varmaan. Luulisin. Tarinat ei toki parane, eikä kanavan taso nouse, mutta ehkä tämä lähetys toimii paremmin, toivon mukaan. Mutta joo, kiitos kaikille, kun olitte paikalla ja palataan taas sitten, kun on sen aika. Yläpeukkuja vielä viimeiset katsojat voivat täräyttää menemään.